crumpy bitch. I have a borderline personality. Mulla on rajatila häiriö. Mulla on diagnoosien väliin venytetty kuminauha nimeltä elämä. Pelätä sitä hetkeä, kun on puhuttava totta, jotta voisi vihdoin edetä. Mulla on salaisuuksia mun omalta äidiltä, jonka pitäisi olla mun paras ystävä. Mulla on äänteitä, jotka kohoaa lauseisiin sanojen tilalle selittämään niitä kaikkein vaikeimpia käänteitä. Mulla on rajatin ätsbrk, perkele. Mulla on epävakaa ätsbrk, perkele. Aivoista tuli kultakalan mielen maljaan, kun neandertaalilainen alkuihminen kääriytyneenä mammutin taljaan. Se on valmiina taistelee henkeä ja vereen kultakala, se paiskatti avon mereen. Mulla on rajatin ätsbrk, perkele. Mulla on epävakaa ätsbrk, perkele. Meidän systeemi on rakennettu menestykselle. Jopa mielenterveyden alttarilla uhrataan vaikeuksien ylitykselle. Mut mä en oo mikään elämäntapalehden pastellikolumni. Mä oon hiestä, verestä ja paskasta valmistunut hajanaisen aivotoiminnan alumni. Mulla on ihmisiä jonossa kysymässä jaettava näistä kokemuksista, että miltä se tuntuu rakastella elämänsä naista. Ja haluta samalla hypätä ulos ikkunasta ja saada molemmista yhtäläistä tyydytyksen tunnetta. Tunne elämän VHS-kasetti jumissa naurissa. Hermosähkön tuoksuinen toive, että joku vielä istuu katsomossa. Kysyjä mä vastaan, jos mä jaksan ottaa vastaan, kun mun nyt kuitenkin on tää rajatihmy. Ätsbrk, perkele! Mulla on rajatihmy, ätsbrk, perkele! Mulla on rajatilahäiriö. I have a borderline personality. Mulla on diagnoosien väliin venytetty kuminauha nimeltä elämä. Pelätä sitä hetkeä, kun on puhuttava totta, jotta voisi vihdoin edetä. To be afraid and then to tell the truth so you can finally move the fuck on.